Oikein hyvää iltapäivää, hyvät ystävät, ja tervetuloa tähän eläkeläisten etujärjestöjen yhteisen kattojärjestön vaalipaneeliin. Nimeni on Jari Korkki ja toimin tämän tilaisuuden moderaattorina. Tervetuloa kaikki paikallaolijat ja tervetuloa myös te, ketkä seuraatte tätä etäyhteyden välityksellä. Aikataulu on eduskunnassa kiireinen ja osa tämän paneelin osallistujista ei ole vielä ehtinyt paikalle, mutta aloittelemme silti. Ja tässä vaiheessa on syytä jo todeta, että kansanedustajat vapautetaan paneelista 13.50, koska elämme historiallisia aikoja ja kello 14 alkaa täysistunnon aluksi eduskunta äänestää Suomen NATO-jäsenyydestä ja on aika ymmärrettävää, että jokainen haluaa olla siellä paikan päällä. Eläkeläisjärjestöissä tai tässä kattojärjestössä Eetu ry:ssä puheenjohtajuus on kiertävä ja tällä hetkellä puheenjohtajan nuijaa pitää Eläkeliitto ja siitä syystä pyydän tämän tilaisuuden ikään kuin avaussanat lausumaan Eläkeliiton puheenjohtajan Raimo Ikosen. Raimo, ole hyvä. Hyvät ystävät, hyvä yleisö täällä ja siellä etäyhteyksien päässä. Toivotan oikein lämpimästi tervetulleeksi teidät joka ikisen tähän Eetun järjestämään vaalitilaisuuteen. Eetuhan on tosiaan, niin kuin tuli esille, niin kuuden valtakunnallisen eläkeläisjärjestön yhteistoimintaelin. Ja me yksimielisesti siellä teemme hyviä päätöksiä eläkeläisten sosiaalisten ja taloudellisten etuisuuksien ja oikeuksien puolesta. Sitten toivotan erittäin lämpimästi tervetulleeksi meidän tärkeimmät ihmiset täällä, ja eli eduskuntaryhmien edustajat. Teillä on kova kiire, ja sen takia lyhennän itsekin tätä sanomaani niin, että päästään itse asiaan kuulemaan. Teillä on nyt erittäin laaja ja vaativa yleisö. Me tiedetään kokemuksesta, että me eläkeläiset olemme hyvin aktiivisia ja seuraamme, mitä täällä sanotaan. Seurataan niitä vielä sitten hallitusohjelmassa ja arjen toiminnassa myös. Meitä eläkeläisiä on 1,6 miljoonaa tällä hetkellä ja se on vahva joukko. Mä haluan kaksi pientä sanaa tähän vaan tuoda eetulaisten meidän puolesta. Me haluamme korostaa, että vaikka korona ja sota on koskenut jokaista suomalaista, niin eniten se on tutkimusten mukaan nimenomaan koskenut nuoria ja ikäihmisiä, siis elämänkaaren alkua ja loppua. Ajassa on paljon myös ilmiöitä, hyviä ilmiöitä, jotka jakavat kansakuntaa ja vaikuttavat juuri näihin haavoittuneimpiin ryhmiin, ja se on tämä digiasia. Toinen asia, jonka nostan tässä esille, niin on, muistutan vielä, että kun menemme taas tiukempia aikoja kohti, me emme ole eläkeläiset taakka yhteiskunnassa, vaan aktiivisia toimijoita, vaikuttajia, veronmaksajia, yli oman osuutemme kuluttajia, työhön osallistujia yhä ja jatkossa enemmän ja auttajia kukin oman voimansa mukaisesti. Muistutan vielä siitä, että Eetu pohjaa toimintansa tutkimukseen ja vahvaan elämän kokemukseen, joka meillä kaikilla eläkeläisillä on. Huomisen kynnyksellä tutkimus tuli syksyllä. En paneudu siihen, sitä jokainen voi lukea. Me olemme Eetuna tehneet Eetun teesit ja niitä me seuraamme, miten näissä sekä täällä keskusteluissa reagoidaan että sitten tämän kuukauden vaalien aikana. Tilaisuuden juontajana tosiaan on ammattimies, toimittaja Jari Korkki, joka pitää kurissa ja herran nuhteessa meitä. Toivon oikein mielenkiintoista ja aktiivista tilaisuutta kaikille. Jari, ole hyvä. Kiitos, Raimo.
Ja yhtä huutaa vielä, eli Inka Hopsua odotetaan vielä eduskunnasta. Jussi Saramo, Vasemmistoliitto, tuli tähän kesken avaussanoja. Sitten meillä on Tiina Tuomela, kristillisdemokraatit, Mia Laiho, kokoomus, perussuomalaisia edustaa Matti Putkonen, sosiaalidemokraatteja Antti Rinne, Liike Nyt, Harri Harkimo, ruotsalainen kansanpuolue Henrik Wikström ja keskustaa Mikko Kinnunen. Aloitetaan tämmöisellä, että oikeastaan siihen, mihin Raimo viittasikin tuossa, eli tähän huomisen kynnyksellä tutkimukseen. Siinä kaikkein suurin huolenaihe oli eläkeläisillä taloudellinen toimeentulo ja eläkeläisköyhyys. Etu ry haluaa, että Suomeen laaditaan eläkeläisköyhyyden torjuntaohjelma. Pyytäisin teitä kaikkia nimeämään yhden eläkeläisköyhyyttä torjuvan asian. Ja aloitetaan Antti Rinteestä ja kysytään, että onko tällä kertaa vappusatasia luvassa. Ja pyytäisin, että vähän niin kuin kyselytuntimalliin pidetään nämä puheenvuorot minuutissa korkeintaan. Tarkoitus ei ollut, mutta se toteutui se satanen sen takia, että nämä indeksit oli nyt niin korkeita tässä loppuvaiheessa. Tarkoitus oli nostaa kaikille, nyt saatiin 630 000 ihmistä korkeampien eläkkeiden tasokorotuksen piiriin, ja loppu jäi sen takia, että tuo pandemia ja sota tuli päälle. Sanon vaan, että edelleen meillä on eläkeläisköyhyyttä, riian pieniä eläkkeitä, joka johtuu eläkejärjestelmän ongelmista aiemmin ja johtuu erityisesti siitä, että naisten eläkekarttuma on pienempi sen takia, että vanhempaan vapaita aiemmin huomioitu. Ja nyt kun se 2005 otettiin huomioon, niin mun mielestä voisi vähän mennä taaksepäin ottaa lisää huomioon sitä. Sitä kautta voitaisiin saada aika nopeasti korjattua pieniä naisten eläkkeitä, joka on siis se suurin ongelma tällä hetkellä. Edustaja Laiholla on mikrofoni kädessä, niin otetaan siitä seuraava lyhyt kommentti. Joo, kiitos. Oleellista on se, että mitä sillä rahalla saa, mitä siitä eläkkeestä tulee, mikä sen ostovoima on. Meillä on nyt hinnat nousseet paljon ja tämä koskee erityisesti nyt myös eläkeläisiä, jos on pienet eläkkeet, niin kaikki asumiskustannukset, lämmitys, ruoan hinnan nousu, lääkkeet, niin ne kaikki on siellä korissa ja lisäävät tietenkin köyhyyttä, jos rahaa ei ole riittävästi, niin näihin kaikkiin asioihin meidän pitää tietenkin vaikuttaa ja myöskin siihen, että se ostovoima säilyy hyvänä. Ja yksi asia, mitä olisi järkevä tehdä, on tämä maksukattojen määrittely tehdä toisella tavalla niin, että myös eläkeläisillä olisi alkuvuodesta mahdollisuus ostaa niitä lääkkeitä, niitä kalliimpia lääkkeitä ennen sen tämänhetkisen maksukaton täyttymistä, että voitaisiin jakaa se maksukatto pienempiin osiin vuoden sisälle. Kiitoksia ja sitten tästä keskustan Mikko Kinnunen. Jatkan tuosta Mia ajatuksesta katon yhdistelemisestä, eli maksukattoja yhdistelemällä me voisimme löytää uusia ratkaisuja ja jaksottamalla tätä maksuosuutta läpi vuoden. Moni, niin kuin omat vanhempanikin, iäkkäät vanhempani, haluavat tehdä työtä, mutta harmittelevat, kun menee niin paljon veroon, niin se olisi yksi mahdollisuus, että me huijentaisimme verotusta, jos eläkeläinen haluaa tehdä osa-aikaista työtä, olla sijaisena, käydä vaikkapa virkistyksen vuoksi töissä. Ja sitten perussuomalaiset Matti Putkonen. Jokapäiväiset elinkustannusten alentaminen on se kaikkein olennaisin homma. Eli sähkö, diesel, bensa, polttoöljyt tai lämmitysöljyt, niiden veroa on alennettava roimasti. Koska sitä kautta tulee pysyvää niin kuin käteen jäävää osuutta jokaiselle. Se on olennainen asia. Sitten minua tällä hetkellä huolestuttaa kaikkein eniten, josta voi se isoin pommi tulla, on se, että pankit ovat nyt lähteneet aika rajustikin liikkeelle, kun keskuspankit ovat lähteneet nostamaan korkoja, niin täällä on noussut kanssa. Ja sieltä tulee aika isoja laskuja moniinkin perheisiin. Ja sen takia meidän pitäisi varautua siihen, että missään tapauksessa sitä 90-luvun omaisuuden uusjakoa ei saa tapahtua. Se tarvitsee muutamia lainsäädännöllisiä uudistuksia ja myös sitten niin kuin pankkien kanssa käytävää keskustelua siitä, koska nyt monet maksut ja muut lähtee esimerkiksi perintään liian herkästi semmoisista tilanteista, jos on jäänyt tai ei ole ollut sinä maksupäivänä ihan varaa maksaa. Ja sitten lähtee se kierre sieltä päälle.
Eli myös tämä perintäjärjestelmä pitää niin kuin saada kuntoon. Ja ennen kaikkea kunnat, valtio, muut, nämä, niin ei saisi viedä nyt tämmöisessä kriisitilanteessa näitä perintätoimistoille, jotka ovat pääsääntöisesti kansainvälisiä ja ne on täysin tunteettomia. Kiitokset ja RKP SFP Henrik Wikström. Kiitoksia ja mukavaa iltapäivää teille kaikille. Tässä on noussut esiin se keskeinen haaste, mikä tällä hetkellä on eläkeläisillä, varsinkin heillä, joilla ei ole paljon tuloja, eli tämä inflaatio vaikuttaa lähestulkoon kaikkiin. Ja siksi ehkä yksi keskeisin ratkaisu olisi juuri tällaisen maksukaton asettaminen, joka sitten auttaisi siinä arjen kustannuksissa, mutta nostaisin myöskin tässä kohtaa esiin esimerkiksi meidän sosiaalijärjestelmän monimutkaisuuden. Me tiedetään, että tulevalla hallituskaudella niin tätä täytyy lähteä päivittämään. Ja tällä hetkellä niin moni eläkeläinen joutuu erikoiseen välitilaan, mikä sitten voi johtaa siihen, että ei saa tiettyjä tukia ja sitä kautta sitten kustannukset sitten myöskin omassa arjessaan kasvaa. Kolmantena ratkaisuna nostaisin esiin myöskin sen, että moni eläkeläinen haluaa myöskin tehdä hieman töitä siinä oman eläkkeensä ohessa. Ja me tiedetään, kuinka kovaa sitten verotus myöskin iskee tällä hetkellä heihin, jotka haluaa tehdä sitä töitä. Så i korthet på svenska kan man ju säga det, för jag sa att det var också svenskspråkiga här i publiken, att kanske mest centrala effekten skulle ha ett kostnadstak då för de här kostnaderna, till exempel angående läkemedel, eftersom vi vet att inflationen påverkar väldigt kraftigt alla äldres vardag just nu. Kiitos. Yhtä pyydettiin ja sieltä tuli kolme ja sitten sama på svenska vielä, että vähän malttia. Kiitos. Ja Tiina Tuomela, kristillisdemokraatit. Joo, kiitoksia. Tässä on niin kuin pajatso tyhjennetty jo, eli itse olisin sanonut myöskin näiden maksukattojen yhdistäminen, niin se olisi olennaisen tärkeää, ja sitten myöskin tämä työssäkäyvien eläkeläisten verotuksen helpottaminen. Mutta jotta nyt sanon jotain muuta kuin mitä kaikki edeltävät ovat sanoneet, niin sanon ihan suoraan, että takuueläkettä ja kansaneläkettä tulisi korottaa, ja pitäisi keskustella myös, että onko työeläke tällä hetkellä riittävällä tasolla. Kiitos. Ja Liike Nyt, Harri Harkima. Joo, kiitos paljon. Tässä on aika paljon kuultu näitä lupauksia. Meillä oli aluevaaliohjelmassa semmoinen, joka meillä on myös eduskuntavaaliohjelmassa, että pientuloisten eläkkeiden lääkkeet pitäisi olla ilmaisia, koska se kertaantuu sitten, kun niille on varaa ostaa niitä lääkkeitä, niin se sairaus kertaantuu ja se muuttuu vakavammaksi ja se maksaa yhteiskunnalle paljon enemmän, että se on yksi asia, joka olisi mun mielestä tosi tärkeä. Sitten toinen asia on, me puhuttiin paljon siitä, että miten saataisiin lisää sairaanhoitajia töihin, semmoiset, jotka on eläkkeellä, ja nythän niiden ei kannata mennä töihin, koska kun ne menee töihin, niin niiden veroprosentti nousee, ja silloin se on turha mennä töihin, jos ei jää käteen mitään, niin se pitäisi alkaa niin kuin uudelleen. Eli sä maksat siitä eläkkeestä veroa, ja sitten sä maksat uudelleen niistä tuloista, mitä sä teet ylimääräiseksi. Kiitos. Kiitos, ja jokahan Jussi Saramolla on hengitys tasaantunut. Vasemmistoliitto, ole hyvä. Lainaapa siitä naapurista, niin katsotaan, toimisiko toi. Me oltiin täällä eilen Jalliksen kanssa paneelissa. Kaikki vikit oli lopulta aina Jalliksella täällä pöydällä, mutta nyt hyvä. Meille oli tosi tärkeää, kun mentiin hallitukseen, että me saadaan vähennettyä eläkeläisköyhyyttä ja nimenomaan niin, että tietysti takuueläkkeen korottaminen on hyvä, mutta ei aina vaan nosteta takuueläkettä, vaan nyt saatiin myös kansaneläkettä nostettua. Se oli meillä sosiaalidemokraattien kanssa yhteinen todella tärkeä asia. Ja se, mitä tarvitsisi nyt jatkossa tehdä, niin sen lisäksi, että nostetaan kansaneläkettä, niin sitä taitetta pitää myös nostaa, jotta pienistä työeläkkeistä jää myös käteen. Et ei voi olla niin, että jos aina vain nostetaan pelkkää takueläkettä, niin sitten ne pienet työeläkkeet jää sieltä pois. Eli sen yhteensovittamisen parantaminen on tosi tärkeää. Ja kun tässä kaikki luetteli aika monta, niin sanon myös, että kun työtulosta on paljon vähennyksiä verotuksessa, niin myös sitä perusvähennystä pitäisi nostaa, että myös pienistä eläketuloista maksettaisiin sitten vähän vähemmän veroa. Kiitokset, että näin saatiin tämä kierros vedettyä läpi. Tässä toinen asia, mikä usein nousee esille, on se, että eläkkeensaajat kokevat verotuksen
verotuksen epäoikeudenmukaiseksi. Siihen on varmaan joitain yhteiskunnallisia syitä, että miksi eläkeläisten verotus on kovempaa kuin esimerkiksi palkansaajien. Mutta onko tämä ongelma, ja jos on, niin mitä sille pitäisi tehdä, Antti Rinne? Joo, siellä on taustalla eläketulovähennyksen ja työtulovähennyksen ero, joka johtaa siihen, että eläkkeitä verotetaan suhteessa samaan tuloon verrattuna työpalkkatuloon, niin pari prosenttiyksikköä liian kireästi. Ja sitä selvitettiin tämän vaalikauden alussa, että olisiko mahdollista korjata tätä, mutta kun tuli näitä monta muuta asiaa, mitkä piti myöskin korjata, niin se jäi nyt tekemättä sen takia, että se on aika kallis. Ja muistaakseni noin 1,5–2 miljardia euroa se kokonaisuus, sen hoitaminen. Sen takia sitä ei nyt lähdetty tekemään tässä, mutta se työtulovähennyksen ja eläketulovähennyksen ero on se suurin syy. Ja sitä kautta mun mielestä tämä on tärkeä havainto, mikä tässä tuli Mikolla esille, se, että tämä työssä olevien eläkeläisten verotus on kireitä verrattuna työstä samaa palkkaa saavien ihmisten osalta. Ja mun mielestä siihen pitäisi puuttua sen takia, että meillä on iso väestön ikärakenteen muutos tapahtumassa edessä, ja me tarvitaan keinoja, joilla saadaan terveitä ihmisiä pysymään työelämässä ja itse asiassa oman kykynsä mukaisesti pysymään työelämässä. Mikko Kinnunen, verotuksen oikeudenmukaisuus. Kyllä sitä on syytä tarkastella osana tätä myöskin, kun samalla kun katsotaan tätä koko sosiaaliturvaa tulevalla kaudella. Ja siinä voisi katsoa myöskin sellaisen vähän niin kuin veroehdotuksen mukaisen sosiaaliturvaehdotuksen. Eli se, että meillä ei kaikki tiedä, mihin on oikeus. Ja tietysti te järjestöt teette siinä arvokasta työtä, kun neuvotte. Mutta siihen niin kuin siihen vielä lisävoimaa, että myöskin eläkeläisillä on tietoa siitä, että mitä voi saada myöskin tukea. Ja on samaa mieltä, että kyllä tätä verotusta täytyy katsoa. Tässä on muutamia vaaleja vedetty niin, että tuolla soppatykeillä ja toreilla ja turuilla se kaikkein kuuluisin kysymys on ollut taitettu indeksi. Nyt on ollut aika hiljasta, ja yhtenä syynä varmaan se, että väitetään taitetun indeksin tuoneen eläkkeisiin 7% korotuksen. Onko vielä joku, joka haluaisi taitetun indeksin poistaa? Saramo näyttää siltä, että ei mieli tekisi välttämättä poistaa, mutta jotain haluaa sanoa, ole hyvä. No kun paljon on nyt puhuttu työeläkejärjestelmän uudistamisesta, mehän saadaan paljon tuolla kuulla, mulle on kyllä puhuttu taitetusta indeksistä viimeksi Kuopiossa, kun kävin, että nähdään, että jatkossa taas palkat nousisi enemmän ja ettei se kokonaan ole poistunut sieltä vaaliteltoilta, mutta aika moni haluaa myös eläkekattoa. Ja itse näen niin, että kun siellä on kuitenkin perustuslain suoja, eikä kukaan ajattele Suomessa, että lähdettäisiin eläkkeitä leikkaamaan, niin oikeudenmukaista olisi tehdä sellainen uudistus, että kun meillä kuitenkin on, niitä on aika vähän, mutta kasvan määrä todella isoja eläkkeitä. Ihmisillä, joilla on ollut työelämässäkin todella isot tulot, eli heillä ei ole tarvetta enää niille jättieläkkeille, niin se indeksisuoja voitaisiin poistaa sieltä kaikkein isoimmista eläkkeistä ja sitten korottaa sitä indeksiä niin pienemmistä ja keskisuurista, että se indeksi olisi joustava. Eli se ei olisi enää se nykymuotoinen indeksi, mutta ei myöskään paluu siihen vanhaan. Tämä ei varmaan saa välttämättä kovin suurta kannatusta, Putkonen ja sitten Harkimo. Niin, kysymys on siitä, että sit pitäisi koko järjestelmä uusia, jos tehdään tämmöinen katto. Sitä voidaan hoitaa verotuksella monella tapaa sen asian suhteen. Mutta tähän 93, kun tehtiin se kuuluisa ensimmäinen oikein iso verouudistus, joka sitten, jossa oli silloin tuolla Metallityöväenliiton kuvioissa mukana ja käytiin monia taisteluja ja keskusteluja siitä, miten se pitää tehdä. Silloinhan tuli se, jota myytiin sitten sillä, että nyt jokaisen tilinauhaan tulee näkyviin se, että paljonko hän myös osallistuu tähän veropotin tekemiseen. Mutta siinä kävi sitten sillain, josta mä olin kauhean vihainen ja kävin monet keskustelut esimerkiksi Sailasten veljesten kanssa erilaisissa seminaareissa. Siihen lähdettiin, se myytiin työntekijäjärjestöille sillä, että siitä saa veroalennuksen siitä summasta, mikä on. No jätettiin kertomatta, että se samassa suhteessa leikkaa sitten sitä eläkeprosenttia.
Eli sitä ennen oli 60, nyt se on kai jossain tulevilla eläkkeillä 50. Eli lisää tätä eläkeläisköyhyyttä tulee. Antti sanoi, että eläkeläisten veroprosenttien alentaminen on kallis puuha, mutta kyllä siihen meidän, kun Antti, löytyy rahaa. Kun lopetetaan toi viherhumpalla käyminen ja pistetään ne miljardit tähän asiaan mukaan, no niin, tulihan se sieltä ne löytyy ihan varmasti. Puhutaan näistä vihreistä arvoista ja asioista kohta lisää, mutta Harkimo. Joo, kiitos. Niin kuin Antti sanoi, niin se on kallis toimenpide ja perussuomalaiset löytyy aina sama lääke. Viherhumpasta laitetaan kaikki ja vasemmistoliitot löytyy kanssa aina. Ihan sama missä paneelissa on, että otetaan toisilta ja annetaan toisille. Mutta ei se vaan toimi niin, se ei ole oikeudenmukaista. Kyllä tätä pitää harkita, mutta silloin se on helpompi tehdä, kun talous menee hyvin ja on nousukausi. Mutta se, mitä pitää miettiä, on se, että jos eläkeläiset jää töihin ja haluaa tehdä töitä, niin silloin heidän pitää kyllä saada helpotuksia siihen verotukseen, koska eihän heidän kannata mennä töihin, jos verotus nousee niin paljon, että siitä ei jää mitään käteen. Niin se olisi sellainen asia, joka ei olisi pois yhteiskunnalta, jos he jäisi töihin pidempään. Kiitoksia. Ja vaihdetaan tässä hiukan näkökulmaa ja aika rientää myös, niin otetaan hiukan toinen näkökulma, ei viherhumppa, niin kuin Putkonen sanoi, mutta vihreä siirtymä joka tapauksessa. Ja annan puheenvuoron Mia Laiholle. Kysymys kuuluu, että miten vihreä siirtymä toteutetaan niin, että se kohtelee ikäihmisiä oikeudenmukaisesti. Muistan itse, kun aikanaan tuli tämä jätelaki, niin äitini oli sen ikäinen, että hänet ikään kuin vapautettiin mökin osalta näistä velvoitteista, niin tarvitaanko jotain tällaisia toimia vai miten hoidetaan niin, että ikääntyneet eivät kohtuuttomasti kärsi uusista määräyksistä? Tämä on tärkeä huomio, erityisesti jos ajatellaan omakotiasujia, niin heihinhän kohdistuu nyt paljon vaatimuksia lämmitysjärjestelmän muutoksen osalta esimerkiksi. Ne voi olla ihan kohtuuttomia. Samoin kiinteistöverojen nousut on laittanut monen eläkeläisen ahtaalle omakotiasujan. Meillä kokoomuksessa ollaan ehdotettu kotitalousvähennysten nostamista yli 75-vuotiailla 70%, jolla voitaisiin enemmän tukea eläkeläisten palvelujen hankkimista. On se sitten energiaremonttia tai muiden palvelujen hankkimista. Mutta kyllä jaan tämän huolen siitä, että näissä energia- ja vihreän siirtymän asioissa meidän pitäisi muistaa myöskin se, että pitää kohtuullistaa asioita ja myöskin se, että kaikissa hinnoissa ja vaikka tähän jätteiden lajitteluun liittyen, se voi tulla yksittäisille eläkeläisille suhteellisen kalliiksi tämmöisiä hankkia. Annetaan Inka Hopsulle hetki aikaa tasaannuttaa hengitystä ja kerron myös, että mikä on kysymys, eli miten vihreä siirtymä toteutetaan niin, että se kohtelee myös ikääntyneitä ihmisiä oikeudenmukaisesti. Mutta annetaan Henrik Wikströmin vastata tähän ensin, niin sinä aikana Hopsu saa hiukan miettiä. Tämä on monitasoinen kysymys. Isossa kuvassahan toivotaan, että tämä vihreä siirtymä myöskin näyttäytyy positiivisesti meille kaikille, jotta me saadaan huolehdittua ilmastosta ja samalla lyötyä sitten lisää työpaikkoja Suomeen, jotta me saadaan verovaroja. Mutta sitten jos menee eläkeläisten arkeen, niin ehkä tässä itse huomaa, kun on myöskin vahva kuntapäättäjä tausta, että tulee paljon erilaisia hankkeita, avustuksia ja rahoja ja tulee uutta lainsäädäntöä, mutta kyllä tämä informaatio ja se, millä tavalla kaikki tuet ohjataan, niin se on keskiössä. Ja sen takia on mielestäni ollut tosi hyvä, että kun tässä edustaja Laiho mainitsi tämän kotitalousvähennyksen, niin tämähän on ollut sellainen asia, mikä on noussut myöskin esiin tämän hallituskauden aikana, ja sitä on lähdetty myöskin tietyiltä osin korottamaan juuri tähän asiaan liittyen, jotta me voitaisiin kannustaa ihmisiä myöskin sitten toteuttamaan sellaisia asioita, jotka edistää myöskin sitä vihreää siirtymää. Mutta kyllä tässä kohtaa myöskin toivoisin selkeämpää niin kuin ohjausta ja parempaa sääntelyä, koska aika paljon nyt on erilaisia hankeavustuksia, siellä pyritään tukemaan myöskin erilaisia yhdistyksiä eläkeläisten arkea, niin tähän selkeyttämistä. Ja siinä tämä kotitalousvähennys on edelleenkin oiva ratkaisu ja keino. Kiitos, ja Inka Hopsu, ei tarvitse pyydellä anteeksi. Kaikki selitykset on kerrottu täällä jo, että olet ollut ihan oikeilla asioilla hoitelemassa Suomen kansan etuja. Ja on kerrottu täällä myös, että kansanedustajat vapautetaan 13.50. Jälleen vielä
jos mahdollista, tärkeämpiin tehtäviin äänestyksiin. Mutta kysymys siis, miten turvataan vihreä siirtymä niin, että se kohtelee oikeudenmukaisesti ikääntyvää väestöä? Joo, kiitos ja kiitos kutsusta ja tervehdys. Siis ei anteeksi pyyntöjä, kun niin kerran toivottiin. Hirveän tärkeä kysymys, ja vihreä siirtymä on sellainen, jossa meillä on paljon potentiaalina Suomena, mutta meidän pitää hoitaa se oikeudenmukaisesti sillä tavalla, että jokainen pysyy kelkassa mukana. Ja näihin lämmitysjärjestelmien muutoksiin esimerkiksi vihreät ja tämä hallitus on esittänyt energiaremotteihin korvauksia ja muutoskuluihin nimenomaan esimerkiksi maalämmön asentamiseen. No sitten toinen on tietysti se, että kun se ei kata sitä koko summaa muutokseen, niin sitten jos on lainan tarvetta, niin on myös tämmöistä lainatakausta valtiolta. Ja sitten se, minkä se kulutuksessa säästää, niin sillä voisi sitten tätä lainaa maksaa takaisin. Ne yleensä itse on tehnyt tämmöisen öljylämmityksestä maalämpösiirron, ja se maksoi 6 vuodessa itsensä takaisin, mutta nyt hinnat on toki tullut vähän ylöspäin, ja se kysyntä on ollut tosi suurta, eli monet on laskeneet, että tämä on kannattava. No sitten toinen on liikkumiseen liittyvä. Meidän pitää päästöjä saada vähennettyä myös liikenteestä, ja joukkoliikenne on sellainen, jota myös ikääntyneet itse asiassa isoja käyttäjäryhmiä on nimenomaan nuoret ja ikääntyneet. Ja joukkoliikenteen se, että se palvelu oikeasti pelaisi, se olisi helppoa. Nyt meillä on valitettavasti suunta ollut vähän toisenlainen, eli bussilinjoja on vähentynyt sen sijaan, että niitä pitäisi saada lisättyä. Ja joukkoliikennetuet ja eläkeläisille alennuslippujen säilyminen on sellainen, jotka olisi hyvin niin kuin arkea helpottavia toimia. Tässä muutama esimerkki. Kiitos, ja juuri tänään bussiliikenne on sattuneesta syystä vieläkin vähäisempää kuin normaalisti. Antti Rinne. Joo, kiitos. Mun mielestä ikääntyvää väestöä kohtaan ihan samat asiat kuin mitä muutakin väestöä, että samalla tavalla pitää löytää niihin kohtiin, missä erityisesti pienituloiset, keskituloiset ihmiset tarvitsevat tukea sen siirtymän toteuttamiseen liittyviin toimenpiteisiin, niin sitä pitää pystyä auttamaan. Mä olen tällä hetkellä aika paljon enemmän huolissaan kuin juuri tämän hetken eläkeläisten tilanteesta erityisesti, niin siitä, että mitä tulee tapahtumaan seuraavien 10 vuosien aikana. Meillä on nimittäin, puhuin äsken tuosta väestön ikärakenteen muutoksesta, ja se on tosi raju sillä tavalla, että nykyisten väestöennusteiden ja väestötilastojen mukaan vuonna 2070, siis muutaman 10 vuoden päästä, meillä on huoltosuhde suomalaisessa yhteiskunnassa aivan kummallinen. 80%, yli 80% suhteessa työikäiseen väestön on työelämän ulkopuolella väestön määrä. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että meitä yli 60- ja 65-vuotiaita on silloin 2,4 miljoonaa ja alle 16-vuotiaista, jos nykyinen syntyvyys jatkuu, niin vajaa 700 000 ihmistä. Se tarkoittaa tosiasiassa sitä, että meillä on iso ongelma palkkasumman suhteen, siis sen suhteen, jolla rahoitetaan hyvinvointivaltio, ja toisaalta myöskin sen suhteen, miten maksetaan nykyiset eläkkeet. Kannattaa muistaa se, että 25% eläkkeistä tulee rahastojen kautta maksuun, ja 75% tulee suoraan nykyisen palkkasumman perusteella. Ja tämä on mun mielestä todella iso niin kuin asia, jonka nyt tämän hetken poliitikkojen pitää pystyä vastaamaan, jotta ollaan tilanteessa, jossa seuraavien 10 vuosien aikana jokainen eläkkeellä oleva voi nauttia kunnoista eläkkeistä, niistä korotetuista eläkkeistä toivottavasti. Palataan tähänkin vielä, mutta jos vielä tästä vihreästä siirtymästä varsinaisesti saisi, niin Harkimo ja sitten Kinnunen. Joo, olisin puhunut tästä, mistä Inka puhui, että lämmity. Mulle soitti eläkeläinen, joka tienasi 1100 euroa. Tai eläke oli 1100 euroa, ja hän ihmetteli sitä, että millä hän pystyy maalämmön itselleen laittamaan. Jos vaikka hän saisi minkälaisen lainan, niin ei hän pysty ikinä sitä lainaa maksamaan takaisin. Niin tämä on kyllä yksi iso ongelma, että ei voi kuvitella, että kaikki pystyy vaihtamaan maalämmön johonkin öljylämmityksestä pois. Että sitä pitää kyllä miettiä, että miten tähän päästään, jos halutaan oikeasti, että nämä vaihtuu. Kiitos. Ja sitten Mikko Kinnunen, Keskusta. Olen samaa mieltä siitä, että on tärkeää, että me ei syyllistetä eläkeläisiä, joilla on pieni eläke, jos ei pysty tekemään suuria remontteja. Meidän täytyy niin kyllä miettiä tarkkaan, että ne tuet tai kotitalousvähennykset, kohdistus oikein, ja
koska moni eläkeläinen asuu yksin, niin yksi vaihtoehto olisi esimerkiksi tuplata kotitalousvähennys yksin asuvalle, jotta se edistäisi sitten näitä remonttien tekemistä. Kaiken kaikkiaan minusta on hyvä että, ja tarpeen, että me sitä neuvontaa vahvistetaan niin alueellisesti ja eri puolilla Suomea, että tämä asia ei olisi niin suuri mörkö, vaan sinne nähdään niin kuin mahdollisuuksia, niin kuin Inkakin tuossa sanoi, että kannustain ei pakottain. Ja tietysti se, että tuolla kylmimmillä alueilla, missä energiakulutus on suurempi itsestä riippumattomista syistä, niin myöskin avustukset olisi mahdollisesti korotettuja. Kiitos. Ja taisi olla niin, että tämän matopurkin kannen tietyllä tavalla pääsi aukaisemaan Matti Putkonen, niin antaa Putkosen nyt sitten kommentoida näitä. Mä otan ne madot nyt sieltä pois sitten. Täällä kaikki antaa katteettomia lupauksia, tukia, kompensaatiota. Mistä ne rahat löytyy? En mä ole sanonut kompensaatiota pätkääkään, mä oon sanonut, että muuta... Ei, vaan pitää tehdä, ja se oikeasti realistisesti, eli 200, toi, siirretään tämä hiilineutraalitavoite 2050. No niin, siinä alkaa, mutta sen jälkeen vapautuu miljardeja, joilla voidaan alentaa esimerkiksi eläkeläisten verotusta. Ja sitten tästä öljylämmityksestä... Öljylämmityksestä sanottu, saanko mä nyt puhua sitten, voitte huutaa kaikki yhtä aikaa, että bravo. Öljylämmityksestä, niin mä oon tuolla Omakotitaloliiton toiminnassa ollut aika aktiivisesti mukana, ja siellä kehiteltiin tämmöistä, mä tein esityksen siitä, että ihan, siis itse asiassa öljylämmityksestä tarvitse luopua kenenkään. Nämä on hiilidioksidipäästöt yhteensä vain noin 2% koko Suomen fossiilisista päästöistä. Ja sitten meillä on olemassa semmoinen biopolttoaine, lämmityspolttoaine, joka laitetaan, jolla voidaan nykyisillä niillä pannuilla voidaan käyttää, että ehkä joku suutin joudutaan vaihtamaan, mutta mitään muuta. Mutta se vaatii sitten, että kun se on otettaisiin se jakeluvelvoite siitä pois, koska se on muuten sen jakeluvelvoitteen piirissä, silloin sitä ei tarvitse rikkoa edes EU-säännöksiä, kun 100% biopolttoöljy on verovapaus. Nykyisessä eläkejärjestelmässä... Nyt menee Matti jo hiukan liian yksityiskohtaiseksi tämä, että No, mutta mä nyt halusin kertoa, että tämmöinenkin vaihtoehto on olemassa. Hyvä, annetaan olla tässä kohtaa ja Saramolle vielä puheenvuoro tästä aiheesta. Joo, on mahtavaa, että hallitus on antanut tukia, mutta on totta, varsinkin syrjäseudulla, niin ei sitten saa kuitenkaan lainaa siihen, että voisi tehdä jotain investointeja. Toisaalta esimerkiksi meillä Vantaalla on paljon niitä vanhoja rintamamiestaloja, jotka joskus on ollut keskellä, ei mitään, ja yhtäkkiä ne on tosi arvokkailla paikalla, kiinteistöverot nousee, siellä on ihmiset pulassa. Totta kai heitä pitää auttaa, eikä voi olettaa, että he nyt muuttaa viimeisillä vuosillaan sitten pois jotenkin etuajassa sieltä kotoa, mitä on suunnitellut. Mutta nyt sitten... Tämä vihreä siirtymä tai oikeudenmukainen siirtymä on luojan lykky kaikille ja erityisesti pientuloisille eläkeläisille, että Suomessa on sitä tehty. Jos me oltaisiin tehty sellaista politiikkaa kuin perussuomalaiset on vaatinut, niin meidän inflaatio olisi samaa luokkaa kuin se on esimerkiksi Virossa. Yli 20% on noussut Virossa hinnat ja siellä on pienet eläkkeet. Ja meillä Suomessa inflaatio on ollut onneksi vielä siellä EUn matalammalla puolella 9%. Se, että Suomi on toisiksi vähiten riippuvainen fossiilisista koko Euroopan unionissa, niin se on kaikkien meidän yhteinen etu, sekä valtiontalouden että jokaisen yksilötalouden etu. Ja se, että meillä on lisää omavaraisuutta, koko aika rakennetaan esimerkiksi tuulivoimaa, meillä on hyvät sähköverkot, niin se ei ole kyllä pois keneltäkään, vaan se on kaikille meille lisää vaurautta. Ja se, että nyt sitten jos ajatellaan, että meillä on esimerkiksi päästökauppajärjestelmä Euroopan unionissa, jos me tehtäisiin niin kuin nyt Matti tässä ehdottaa, niin me jouduttaisiin maksamaan valtavia summia verorahoista, verottaa eläkeläisiä ja kaikkia muita, sä olet laskemassa kaikkia veroja. Ei mennä siihen päästökauppaan. Eli jos ei ole sitä mieltä, että tehdään EU-ero niin kuin britit teki, joka on katastrofi, niin silloin pitää pelata näillä pelisäännöillä. Ei pidä, ja veli todistaa väärin, mutta ei mennä siihen nyt. Ei mennä siihen, koska meillä on muitakin aiheita, ja yksi niistä on tämmöinen, kun vihreän siirtymän lisäksi meitä vaanii tai meitä odottaa
ja tuo varmasti paljon hyvää on tämä digitaalinen loikka, mutta se ei ole kaikkien mielestä tietenkään ihan kiva juttu, ja on paljon ihmisiä, jotka kokevat, että ei niitä nyt enää jaksaisi uusia temppuja opetella. Niin millä tavoin pidämme ikäihmiset mukana tässä digitaalisessa kehityksessä? Tässä joku mainitsi jo pankit, ja hyvin tiedetään, että ilman näitä vempaimia ei oikein asioinnista tule mitään. Annan Tiina Tuomelalle tästä ensimmäisen puheenvuoron. Joo, kiitoksia. Mä en saanutkaan tähän edelliseen kiistelyyn osallistua, ei aina pääse taaksepäin siinä. Mutta tämä digitaalisuus on ihan... siis todella haittaava asia tällä hetkellä useimmille ikäihmisille. Meillä on paljon ikäihmisiä, jotka ovat hyvinkin, tietenkin ovat opetelleet nettisysteemit sun muut, mutta on iso joukko, joilla ei ole mitään älykännykkää tai tietokonetta tai näin. Meillä pitää edelleen olla aina kaikissa palveluissa tämmöinen tavallinen puhelinasiointi tai paikallaoloasiointi, että se täytyy aina muistaa, että pelkällä digitalisaatiolla me ei hoideta näitä asioita. Puhutaan myös digitalisaatiosta siten, että meillä on hoivarobotteja tai muita tällaisia. Okei, ne auttaa tietysti joissain tilanteissa, mutta kyllä se jokainen tarvitsee toisen ihmisen turvaa ja tukea, että ihan robotilla sitä ei voida korvata. Eli tämä digitalisaatio on hyvä renki, mutta huono isäntä. Mia Laiho, pitäisikö ikäihmisten oikeudet turvata ihan lainsäädännöllä? Kyllä tämä on merkittävä asia, joka huonontaa tällä hetkellä ikäihmisten itsemääräämisoikeutta ja yksityisyyttä. Esimerkiksi pankkiasioiden hoitaminen, jos ne pitää naapurin avustamana hoitaa, tai lastenkin, niin siinä avataan omaa yksityisyyttä ja pankkitilejä vieraille ihmisille tai sellaista, mitä ei haluttaisi avata. Ja kyllä me ollaan tässä niin kuin yhteiskunnassa epäonnistuttu ja myös poliitikot, että on päästetty käymään näin. Että kyllä se pitää olla vaatimuksena, ja vetoan tässä kaikkiin meihin kansanedustajiin, jotka siellä valiokunnissa ollaan, niin kaikki lakiesitykset, jotka jollain tavalla liittyy palveluiden saantiin, niin varmistetaan siellä, että myöskin on aina se fyysinen tai puhelinyhteydenotto mahdollisuus. Itsellä tämä on ainakin sosiaali- ja terveysvaliokunnassa oikein kunnia-asia, aina mä kaivan ne ja laitan ne lauseet sinne mietintöihin, että se pitää aina varmistaa, koska sitä kautta me saadaan tämä muuttumaan, kun tehdään myöskin näihin lakeihin niitä merkintöjä. Ja sanon tähän vielä sen, että me ei koskaan olla tilanteessa, että kaikki pystyy digitaalisia palveluita käyttämään. Meillä aina tulee olemaan niitä ihmisiä, jotka eivät siihen pysty, ja meidän pitää tämä yhteiskunta tehdä sellaiseksi, että kaikki pysyy mukana. On aina tietysti hankala muistaa sitä, että miten tämä koskettelee eri lailla eri ihmisiä. Et muistan, oma edesmennyt isäni pääsi viimeisen kerran käymään sairaalasta kotona, niin sitten myöhemmin selvisi, että hän oli hoidellut siinä pankkiasioita, mutta tehnyt myöskin kestoloton pari päivää ennen kuolemaansa, että meitä on moneen junaan. Inka Hopsu. Joo, äsken puhuttiin neuvontapalveluista, joita pitäisi saada puhelimitse myös, mutta myös ihan kasvotusten. Tämä on ollut itse asiassa kuntapäättäjässä, kun monet näistä palveluista järjestetään siellä kuntatasolla, niin pikkasen nyt Laihon Miaa haastan siitä, että meillä on esimerkiksi ollut Espoossa tämmöisiä palvelupisteitä, joissa on ollut aina asiakaspalvelija tavattavissa, mutta nämä on ollut juuri niitä säästökohteita, mistä kunnassa on leikattu, koska ei se pelkkä puhelinpalvelukaan ei riitä. Ja sitten puhelinpalveluskin pitäisi huomioida se, että ne on liian usein rakennettu se älykännyköille. Kaikilla ei ole sitä älykännykkää edes, josta sä pystyt kirjoittamaan sinne tai näppäilemään välillä jotakin tarvittavia tietoja. Eli hyvin niin kuin samanmielinen siinä edellisten puhujien kanssa, että meillä pitää säilyä myös se henkilökohtaisen palvelun mahdollisuus niille, jotka sitä tarvitsee. Mutta yhden hyvän esimerkin haluaisin kertoa. Mä olin aikaisemmin opettaja ennen kuin nousin kansanedustajaksi, ja meillä oppilaat teki viereisten vanhainkotien kanssa tiivistä yhteistyötä ja yhdessä opettelivat tablettien käyttöä. Ja tämä oli sellainen, mistä niin kuin molemmin puolin tykättiin. Ne nuoret osasivat oikein hyvin asiaa, mutta ne osasivat riittävän yksinkertaisesti kertoa sen myös ikäihmisille, että kuinka sitä käytetään. Ja tästä itse asiassa niin kuin yhteydenpito sitten lapsenlapsiin ja kauempana asuviin sukulaisiin,
lisäänty. Ja että siinä digitalisaatiossa on myös hyviä puolia, sen mahdollisuuksia pitää uskaltaa kokeilla, mutta meidän rinnalla pitää säilyttää, eikä ikäihmiset ole ainoa ryhmä, joka tarvii näitä. Esimerkiksi kuulonäkövammaisilla, riippuen vähän palvelulaadusta, niin voi olla vaikeita digipalveluita käyttää. Vieraskielisillä on ihan samoja haasteita. Eli tämä palvelun moninaisuus pitää säilyä. Kiitoksia, ja jalastan tätä kysymystä hiukan tässä, ennen kuin annan vielä tähän Kinnuselle ja Wikströmille puheenvuoron, niin että kuten tiedetään, että esimerkiksi kyselytutkimukset harvoin ulottuvat yli 80-vuotiaisiin, niin se tietysti aiheuttaa sellaisen kysymyksen, että eikö 80-vuotiaiden kasvavan joukon mielipiteillä ole enää mitään merkitystä, eli Kinnunen ja Wikström. Kyllä, on korkea aika ottaa heidätkin kyselyihin mukaan, tarvitaan se kaikkien kokemus. Ja Inka nosti minusta hienosti esille juuri tämän, että näissä digiasioissa voitaisiin nähdä tässä tämmöinen mahdollisuuden sukupolvien välisestä yhteydestä, että eletään niin erillään toisistamme eri ikäiset, että olisi hienoa, että vaikkapa just koulun kautta niin koululaiset saisivat tämmöisiä ystäviä, iäkkäämpiä ystäviä, kun saisivat auttaa. Toki jollekin semmoinen vertaistuki on vielä mieluisampi. Ehkä nuoriso saattaa osaa vähän nopeastikin esitellä asiansa, kun ovat niin kuin, tai hallitsevat tilanteen. Mutta myöskin se, että voisivat kouluttaa tämmöisiä myöskin niin kuin eläkeläisiä, jotka vois samalla käydä kylässä ja katsottaisiin nämä palvelut, miten ne saadaan myöskin digitaalisesti. Näin myös itse tässä niin kuin mahdollisuudet, kun ne tehdään oikean palvelun kohdalla, ettei tarvitsisi pikkuasian vuoksi lähteä liikkeelle sieltä kotoa, vaan saisi kotiin niitä palveluja, mutta sitten unohtamatta kuitenkaan, kun on vähän toisenlainen vaiva, niin kyllä sitä mieluummin puhuu ihmisen kanssa kuin koneen kanssa. Kiitoksia Mikko Kinnunen ja sitten Henrik Wikström, RKP. Kyllä meidän täytyy ottaa yli 80-vuotiaat mukaan kaikenlaisiin kyselyihin, mutta tähän ihan peruskysymykseen, niin kyllähän nämä perinteiset asiointikanavat, niin ne täytyy säilyttää ja ylläpitää. Och det är viktigt att de fungerar också på två språk och på också övriga språk, så att det blir inte ett bekymmer. Mutta tämmöisenä konkreettisena ratkaisuehdotuksena, että nyt kun nämä uudet hyvinvointialueet tuli, niin tämä kuntien ja hyvinvointialueiden yhteistyö tulee olemaan äärettömän tärkeää, koska kuntiin jää edelleen tämä ennaltaehkäisevä työ osittain, ja hyvinvoinnin edistäminen, joten sen takia olisi todella hyvä, että me saataisiin nyt kattavasti maanlaajuisesti kunnollinen seniorineuvontapalvelu käyttöön, että olisi myöskin ihan fyysisiä tällaisia toimipisteistä, josta voisi tulla ja keskustella tiettyjen asioiden kanssa, ja sillä saataisiin tätä tukea siihen omaan arkeen. Tämä olisi konkreettinen vaihtoehto, tätä on kokeiltu, on myöskin hienoa nyt, että moni hyvinvointialue lähtee kehittämään tätä palvelua, ja olisi toivottava, tämä saataisiin kauttaaltaan käyttöön, koska tämä nimenomaan auttaisi varhaisessa vaiheessa sitä, että ikääntynyt sitten ei vahingossakaan sitten syrjännyt sen takia, että ei pääse kiinni näihin arjen rutiini- ja normaaliasioihin. Kiitokset ja aika rientää, niin otetaan seuraava aihe, se onkin vähän isompi juttu vielä tähän lopuksi, eli kuten lehdistä on luettu, niin suomalaista eläkejärjestelmää ollaan taas kerran rukkaamassa. Sehän tuossa 2017 viimeksi uudistettiin. Kysyn tällä tavalla positiivisesti tämän, että mitä hyvää ja varjeltavaa suomalaisessa eläkejärjestelmässä on, Antti Rinne. Verrattuna maailmassa eläkejärjestelmiin siinä on paljon hyvää ja paljon suojattavaa. Se takaa tällä hetkellä jonkinnäköisen eläketoimeentulon kaikille suomalaisille. On sitten kysymys työeläkejärjestelmästä tai muuta eläketurvaa koskevista osioista eläkejärjestelmässä. Mun mielestä on tärkeää, että äsken mainitsemani väestön rakenteen, ikärakenteen muutos pystytään ottaa huomioon sen ennakointi tässä tilanteessa, tehdä toimenpiteitä, joilla eläkejärjestelmän kestävyys taataan tulevaisuudessa. Ja se vaatii aika paljon toimia, erilaisia toimia. Mä en nyt tässä ajan puutteen vuoksi lähde selittämään sitä, mitä me demarit ollaan ajateltu tämän suhteen tehdä, mutta meiltä tulee ensi viikolla, ensi torstaina ulos oma näkemys siitä, millä suomalaisen kestävyysvajeen kimppuun käydään ja saadaan menot ja tulot tasapainoon, rahat riittämään palveluihin, mutta myös tuleviin eläkkeisiin. Ja sitten Harri Harkimo. Joo, mun
Antti puhui ihan hyvin tästä eläkeräjäljestä, mutta mä haluaisin puhua ihan toisesta asiasta nyt, koska kun mä tulin tänne, niin mä mietin, että mikä olisi se asia, mikä mun mielestä olisi, on kaikista huonoita eläkeläisillä, niin mä aloin miettiä sitä, että kun sotessa esimerkiksi aletaan priorisoimaan iän mukaan niitä, jotka otetaan hoitoon, niin se on semmoinen asia, joka mua häiritsee ihan totaalisen paljon, johon pitäisi saada muutosta. Ja se ei liity tähän eläkejärjestelmään, mutta se liittyy meidän hyvinvointiin ja meidän pitkäikäisyyteen, että nyt kun sotes menee huonosti, niin tätä priorisoidaan yhä enemmän ja enemmän, ja siitä mä oon tosi huolissani. Tämä oli vaan mun asia. No, sovitaanko niin, että jos tämä oli se asia, jota matkalla mietit, mitä on pakko päästä sanomaan, niin nyt sitten pääs. Joo, se tuli nyt. Nyt mä voin lähteä. Kysytään nyt kuitenkin tämä kysymys, että mitä hyvää ja varjeltavaa on tässä eläkejärjestelmässä. No minusta tässä on varjeltavaa se, että siitä, että on tehnyt töitä, niin se, että sen saa myös sit eläkkeessä huomioiduksi. Ja tästä pitää kiinni jatkossakin, että on kannattavaa tehdä työtä aina työikäisenä, ja se pitää olla kannattavaa myös verotuksellisesti ja myös sitten eläkeiässä. Niin jos tekee paljon töitä, niin kyllä se eläkekin pitää olla sitten suurempi. Ja jatkan tähän Jalliksen jatkoon, että hoitoon pääsy voidaan turvata oma tiimi, oma lääkärimallilla, ja tämä erityisesti ikäihmisiä hyödyttäisi, ja tätä me kokoomuksessa haluamme ajaa. Tässä muuten Helsingin Sanomissa taisi taannoin olla juttu, kun puhuttiin näistä 7% tämän vuoden korotuksista, että tässä taloudellisessa tilanteessa ne pitäisi jotenkin perua tai niitä pitäisi pienentää, niin sanoin tämän jutun kirjoittaneelle toimittajalle, että oletko unohtanut, että siinä maksussa, mitä on aikanaan maksettu, niin siinä luki, että vakuutus. Ja hän ei ollut tätä puolta ajatellut ollenkaan, että eläkevakuutusmaksulla maksetaan ikään kuin vakuutusta myös. Mutta Mikko Kinnunen. Kyllähän meillä tämä järjestelmä on kuitenkin kohtuullisen selkeä ja vakaa ja vahva, että minusta tämä takuueläke on esimerkiksi semmoinen hyvä asia, jota täytyy vaalia. Ja kun näitä Jallis nosti oman villinkorttiinsa, niin mä mielellään sanoisin tästä seniorineuvolasta, jota keskusta on ajanut ympäri Suomen ja Raahessa, siellä mistä päin minä olen kotoisin, niin siellä sitä on tehty. Ja eläkeläisten, ikäihmisten nämä erikoissairaanhoidon kulut on vähentyneet huomattavasti, kun he saavat tässä neuvolatoiminnan kautta aikaisen avun ja myöskin tukea hyvinvointiinsa aktiiviseen ikäihmisen elämään ja yhteisöllisyyteen. Et sitä toivon koko Suomeen. Villikortti, niin katsotaan nyt sitten, mikä on Inka Hopsun villikortti, vai pysyttäisikö asiassa, vai ihan kuten haluat? No niin, ehkä vähän molempia, mutta takuueläkkeet on mun mielestä myös onnistuneet, ja jos jotenkin eläkejärjestelmästä mitä kautta huolta kannan, niin on niin kuin kaikista pienimmät eläkkeet, mutta toisaalta myös se, että se järjestelmä kestää niin, että meidän nuorilla on oikeasti myös mahdollista saada semmoinen eläke, jolla pärjää, eli kyllä siinä niin kuin haasteitakin on. Mutta se, mikä osittain ehkä auttaa eläkejärjestelmääkin, mutta myös koko kansantaloutta, on se, että millä me saataisiin meidän ikäihmiset elämään terveitä vuosia pidempään. Tässä ruotsalaiset tekee paljon paremmin kuin me. Heillä on joidenkin tilastojen mukaan jopa 10 vuotta pidempään terveitä elinvuosia. Eli mä niin kuin näen, että tämä eläkeneuvola on ehkä jo vähän niin kuin liian myöhäinen vaihe, vaan meidän pitää työikäisten sitä hyvinvointia saada parannettua ja sitten saada se jatkumaan sinne eläkeikään asti. On se sitten osa-aikatyötä, jolla voi pidentää työuraa pikkasen, tai mikä onkin sitten se keino. Ja sitten yksi asia, mikä ollaan eduskuntaa perustettu ryhmä liittyen yksinäisyyteen, ja sen mä näen, että se on yksi, joka on niin kuin iso haaste meillä suomalaisten vanhusten ikäihmisten elämässä. Ennen kuin vapautetaan kansanedustajat, niin minuutti olisi aikaa, Jussi Saramo. Jos me lasketaan työeläkemaksut veroasteeseen, niin silloinhan Suomi on siinä 8
7. korkea verottaja, mutta silloin pitää myös laskea ne eläkevarallisuus, ja silloin Suomi on Euroopan unionin rikkain valtio, eli totta kai se on meillä hyvä puoli, että meillä on ne rahastot olemassa, ja esimerkiksi julkisen puolen rahastot on vakuutusmatemaatikkojen mielestä nytkin tasapainossa, vaikka syntyvyys on laskenut. Yksityisellä puolella siellä voi olla joku pieni käppi, mutta se, että meidän eläkelupaus, että kaikki saa sen eläkkeen, niin että siihen voi aidosti uskoa kaikki sukupolvet, ja se on totta kai tärkeä asia. Kiitokset, ja tässä vaiheessa, hyvät ystävät, on syytä vapauttaa kansanedustajat. Kuten kaikki tiedämme, niin historiallisten päätösten aikaan kello 14, kun eduskunta aloittaa täysistunnossa Suomen NATO-jäsenyys. Meidän on nyt pakko päästä kansanäänestäjä NATO-äänestykseen. Kiitokset. Voimme vielä jatkaa tässä mutta kuten nyt hyvin ymmärrätte, niin tässä on historiallinen hetki tulossa, jossa varmaan jokaisella on syytä saada itsensä ehkä eduskuntauransa tärkeimmän päätöksen vuoksi aika kirjoihin. Jätin tarkoituksella Matti Putkosen ja Tiina Tuomelan tähän eläkejärjestelmän osalta vielä vastaamaan. Ja Matti, ole hyvä. Meillä on sovittu, että täällä ei oteta yleisökysymyksiä, niin ei noudatetaan nyt tätä, jos sopii. Se oli ihan oikein, koska nyt on tärkeä äänestys ja kaikki kärkiää nyt sinne ihan hyvin. Meidän eläkejärjestelmä on todella ainutlaatuinen maailmassa. Tämä rahastoiva järjestelmä on pitänyt sen hyvässä iskussa ja varallisuus on kasvanut koko ajan. Ja sitä pitää jatkaa, se pitää säilyttää. Meillä on esimerkkiä maailmasta, jossa on ollut näitä erilaisia vakuutuspohjaisia järjestelmiä, joissa on ollut sitten sijoittajahommat mukana. Ja esimerkiksi 2008 pankkikriisi tuolla Jenkeissä, niin sehän tyhjenti monien eläkevarannot, monien firmojen eläkevarannot kertaheitolla. Ja ne joutuu aloittaa alusta. Meillä ei ole sitä varaa. Mä en oikein ymmärtänyt sitä, mikä oli se Helsingin Sanomien juttu siitä, että pitäisi taas uudistaa. Ei ole mitään tarvetta uudistaa. Meillä on tällä hetkellä eläkevarannot kaikissa eläkeyhtiöissä yhtä lukuun ottamatta. Kyllä siinä kunnossa, että ei mitään ongelmaa ole kymmeniin vuosiin näiden asioiden suhteen. Mua aina pelottaa se, että kun aletaan tekemään eläkeuudistusta, mitä puhuin silloin 1993, kun se uudistus tehtiin, niin sehän merkitsi vain eläkkeiden leikkaamista. Ja se on se huono puoli. Mutta olennaista on se jatkossakin. Kaikkien pitää huolta siitä, että kun tehdään niitä uudistuksia, niin niillä uudistuksilla ei leikata niitä eläkkeitä, jotka on jo siihen mennessä tienattu, ainakaan. Se on sitten seuraavien sukupolvien iso taistelu, että antaako ne tapahtua siellä tulevilla sukupolvilla, niin kuin silloin 1993 tapahtui, ja olen edelleenkin aika katkera siitä, kun en mä tehnyt mitään muuta esitystä kuin siitä, että sitä ei laiteta verovapaaksi, koska se leikkaa eläkkeitä. Kiitokset Matti Putkonen ja sitten kristillisdemokraatit Tiina Tuomela, ja kysymys siis, että mitä hyvää ja varjeltavaa Suomen eläkejärjestelmässä on? Kyllä on paljonkin hyvää ja varjeltavaa, ja eikä uudistusta pidä koskaan tehdä vain uudistuksen takia, vaan on otettava näitä hyviä puolia tietenkin huomioon. Lähinnä siis meillä on hyvä asia se, että meillä on työeläkejärjestelmä. Meillä on myöskin sitten tämä takuueläke- ja kansaneläkejärjestelmä, ja nämä on tosi hyviä ja varjeltavia asioita. Ehkä se, jos me halutaan jotain tehdä toisin, niin meidän pitää tähän verotukseen puuttua. Ja se, että eläkkeiden verotus ei koskaan saisi olla kireämpää kuin työtulon verotus. Eli tähän pikemminkin kuin tähän varsinaiseen eläkejärjestelmään muutosta kaipaa. Emme kaipaa siihen muutosta, mutta verotussysteemeihin mieluummin kylläkin. Kiitokset teille, eli Matti Putkonen, perussuomalaiset, ja Tiina Tuomela, kristillisdemokraatit. Annetaan heillekin taputukset. Ja muistetaan, että vaikka he saivat tässä lopussa vähän enemmän puheaikaa, niin näillä aikaisemmin poistuneilla oli siihen aika hyvät syyt, että Suomen NATO-jäsenyydestä päätetään ihan 5 minuutin kuluttua tuossa naapuritalossa. Kiitokset myös teille.
hyvät ihmiset sekä täällä paikan päällä että siellä etäyhteyksien ääressä. Ja muistutan siitä, että täällä paikalla olijoilla on nyt oiva tilaisuus tutustua Kansallismuseon tarjontaan. Se ikään kuin kuuluu tähän auditoriokutyymiin, eli tulee vähän niin kuin keppihevosena tai kylkiäisenä kaupan päälle, että ei muuta kuin katsomaan, että mitä muuta talosta löytyy. Kiitokset seurasta ja mukavaa maaliskuun ensimmäisen aurinkoisen päivän jatkoa.